rukouksen jälkeen, niin ihmeellisesti Jeesus alkoi tulemaan esiin mun elämässä. Vähän niin kuin joka nurkan takaa, että milloin mulle ojennettiin Raamattu kadulla tai milloin mulle ojennettiin tämmönen flyeri yhteen kristilliseen tapahtumaan tai milloin mä koko ajan jostain luin tai kuulin Jeesuksen nimen. Ja sitten mun työkaveri oli tullut uskoon vuotta aikaisemmin ja todisti mulle työpaikalle ja toi mulle Raamatun töihin myöskin. Ja sitten mut kutsuttiin tänne Korso Hellutaan seurakunnan Raamatun lukupiiriin. Ja siinä kun rupes Raamattua lukemaan, niin hyvin nopeasti niin kun tunnisti totuuden. Että tää on se asia, jota mä oon aina etsinyt. Tää täyttää sen tyhjyyden, joka mulla oli aina. Pienestä saakka, ihan 37-36-vuotiaaksi saakka. Ja enää ei ole tyhjyyden tunnetta, kun on Jeesus sydämessä.